Eli laitettapas tuosta loppuviikossa kampanja nyt pystyy. Pikku kampanjana, niin tuota... Tuossa on sitten niin... Lähdetään sillä liikkeelle, että sunnuntaihin asti on ilmaiset toimituskulut. Kaikkiin tilauksiin. Sitten tullaan kaupanpielisiä. Jos on tilannut vähintään 30 tilloa, niin silloin tullaan tuota, tästä niin jikipussi. Kaupanpeille 10 jikiä on bussissa. Nämä on kaikki Mikadon jikiä, niin se on sekaisin, niin se saattaa olla Sairo ja kaikkea sekaisin. Sieltä löytyy TT-tä osassa Furiota. Sekalaisia jikibussia ja bussissa aina se 10 jikiä näitä härjittä. Niin semmonen lähtee 30 tilaksi aina kaupan pielle. Ja jokaisen tilaksen lähtee aina pottukora kalatarra ja virallinen kalamitta. Ja niitä on 400 sinne, niin ne ei nyt lopu kesken. Näillä mennään eteenpäin ja tuota... Sittenhän nyt syksyä varten, jos lämpimänä haluaa pysyä siellä esimerkiksi sukkia, niin tuota... Tullut lämpimiä sukkia, niin niitäkin kannattaa kateella. Merinovilla kerrastoja löytyy ja syksyn keleihin sun muuta. Sitten jos haluaa, että pysyy nämä juomat lämpimänä, niin Stanleyn termarit ja ruokatermarit käteviä tuommoisen matkalle mukaan, tuommoinen Stanleyn juttu ja siinä voi niinku matka-ajas. Ja Stanleyllähän on semmonen takku, että jos haijota, ei juoma pysy uutena, niin silloin saa uuden pullo, että takuu on hyvä. Mutta tuommoisella kampanjalla ja kampanjakoodilla pottukoiralta siihen, niin aktivoituu se ilmaiset toimituskulut, kun on tilloon, niin sillä tilloksen lopussahan tullaan se kampanjakoodikenttä, niin sinne vaan sitten laittaa se, niin sillä päässyt eteenpäin. Mutta tällä mennään eteenpäin ja ei muuta kuin näihin kuvia tulla.